Isompien pelit ryntää, niin ei hakea. Mitä nyt? No sattu varmaan päähän. Saatat ihan kylmät. Joo. Avojäällä ryntää. Mutta on monet poikien pelissä kaverat istuu sattu. Sattu sua. No. Välillä sattuu ja kola. Tuli ikuistettua se päälle ryntäys. Rikos, tutkinta. Pelikanssien kohti. Siinä on pelikanssien aajoni. Tuolla oli ihan hukko. Bye bye. Isku Arena.